Roope. Homppupomppu söi vähän ruokaa. Siri. Siinä on meidän poliisi. Mammi vaan, homppupomppu. Miks sä peitu ne perhon alle piiloo? Kisseli. Tulee. Meidän hölmöläin. Mikä sulla on kikkeli suussa? Oho, kas sulla on ninni nanni. Seli. Näköjään sähköposti tuli kännykkään viesti. Terpa. Tule. Seri. Missä se Seri on? Tule vaan. No moi moi. Löytyykö sitä vielä syötävää? Löytyykö? Joo, eli tällaista touhua. Mitä se nyt tekee? Ennen kuin hän söi jotain, niin se kiittää aina, kun se on syönyt, niin hieroo kuononsa sohvan tai jalkaan.